Livahti ylös, jää tilaa. Hyvä yleisö, Juha Nakari. Silti mulla on vielä naamataulu vakava. Tänäkin ulkopuoli on aika tuhota. Heti kun summa kun en oo enää lukassa. Ja yleisö haltuun! Arki-Penno Pennanen! Ja näin aletaan päästä myös pelaajia! Löytyy Stanley Cupia, löytyy maailmanmestaruutta. Todellinen voittaja ja samat sanat, hyvä yleisö. Todellinen voittaja on myöskin seuraava henkilö. Kolminkertainen maailmanmestari, puolustaja Mikko Lehtonen. 3. Ja numero 10, Henri Jokiharju! Loistavaa. Ja seuraavaksi sisään, hyvä yleisö. Nyt ääntä 13 hyökkäjä. Jesse Puljujärvi. Kun mä huudan, isi, te huudatte tai. Isi! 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 Come on! Isi! Loistavaa! Numero 19, Valtteri Memelä! Herrasmies ottaa yleisön. Ja